Hei hei, Vesonen tässä. 17. päivä 6. siis ensi sunnuntaina on Eastfest. Vesonen! Tuu pomppi! Minä ja Viiru ollaan tulossa sinne seikkailemaan. Ehkä tekin voitte tulla sinne. Vesonen! Kato! Tulkaa tekin. Se on tosi kiva. Vesonen, se on koko perhe. Nyt! Yhdellä jalalla! Hyvä on. Pitää kokeilla sitten. Nähdään! Ai. Tuu Eastfestiin! Mäkin oon siellä! Moi!